Se on vaaleanpunainen. Kato. Yes, you like this? I know you like this, huh? You like this. Me mennään tänään baariin, chat. We go in a bar. We go on a bar. Ihana Mekko sopii sulle. Ai niin, ois kiitti Pia Laajoista. Mikä upeus! Onks toi se niinku reaktio? Mun rintsikat kyllä pitää kiristää vähän Nää ei nyt oikein sovi, kun nää näkyy täältä, mutta no ainoa, jotka ei oo niin pienet. Aika monet. Rakkauden talo. Äiti, kun ei laita ylös. Kuinka monta kertaa sä kysyt? Niin, miksi se jäädytettiin toi lahjojen lähettäminen? Mitä vittua? That's weird. Kokona, what up? Onko se pinkki upea? Onko se pinkki sinun upeus? Läski. Oikeesti? Siis mitä oikeesti? Onks mä läski? En mä tiedä. Mä aina luullut, että mä oon tosi hoikka. Siis tää tuli mulle ihan yllätyksenä. Niinku, en mä ois koskaan tätä olettanut. Joo. Siis luulin aina, että kokoni on S. Ja katsein sua välitunnilla ja seurasin sua kotiin illalla. Missä mahdat olla nyt, kun vuodet on menneet? Kaunis emakko. Joo. Wow. Ei ole Spotifyssa sitä. Taas sä sanot samat jutut kuin viimeksi. Oi rakkaas, what's going on mama? Why you living the same shit over again? Jotkut miehet juoksee luiden perässä, mut moni tykkää lihasta. No, en mä nyt rupes lähteä niinku sanoa tollasta, mutta kaikille löytyy halukkaansa ja kaikki vartalot, kaikki saa tehdä mitä haluaa tai niinku kaikki saa olla siinä vartalossa mitä itse haluaa. Ei se oo kenenkään asia kommentoida kenenkään kehosta. Okay. If somebody wanna be skinny, she will be skinny. If somebody don't wanna be skinny, she won't be skinny. Period. Tää on Winteristä mekko, joten joo uusi silleen käytetty, mutta uusi mulle. Miksi katselin sua välitunnilla ja seurasin sua kotiin illalla? Kiitos, kiitos. I will have fun, I will have fun. Okei, mä en nyt tiedä mitä laittaa hiukset. Mä laitan täällä läihäson. Whatever.
Coconut water. Coconut water. Coconut water. Miksi mä tuhisen tolleen? Tekis mieli kihartaa, mutta... en mä jaksa. Joo, otetaan viini. Joo, tekis mieli vähän kihartaa silleen loinehtivaksi, mut... Ei kyllä nyt huvita tuollainen ekstra. Ne kuitenkin menee kiharaksi. Joo, viisasten juoma. Joo, tosi sivistynyt. Sivistynyt ihminen minä olen. Joo, kesällä Terdelle kyllä. Mennään X3. Joo, tosi kiva, kuulostaa hyvältä. Ja otetaan sit vaan yhdet ja sit vaan yhdet. Oi jumalation! Coconut water! Tää on niinku täytetty makkarat ja mekkonainen. Tää on niinku täytetty makkara, se oikein kivasti tuossa. Laitetaan maha tohon lepöömeen. Joo. Okei. Vaaleanpunainen mekko. Ja sitten lasi. Ja sit juoma. No vähän pinkki. Oikein reilulla kädellä. Oi, nyt meni yli. Läpätään. Ei tää on hyvää. Ei tää on hyvää. Not the best, mut joo. Kyllä se menee, jos tiedätte mitä meinaa. It will do. It will do. That's so cute. Now I have some